Ja evankeliumi on tänään kirjoitettu evankeliumiin Johanneksen mukaan ja lukuun 4. Kuulkaamme. Monet tuon Samarian kaupungin asukkaista uskoivat Jeesukseen kuultuaan naisen todistavan. Hän kertoi minulle kaiken, mitä olen tehnyt. Kun samarialaiset tulivat Jeesuksen luo, he pyysivät häntä jäämään kaupunkiin, ja hän jäikin sinne 2 päiväksi. Yhä useammat uskoivat Jeesukseen kuultuaan hänen itsensä puhuvan, ja he sanoivat naiselle, nyt emme enää usko vain sinun puheesi perusteella. Me olemme nyt itse kuulleet häntä ja tiedämme, että hän todella on maailman pelastaja. Tämä on pyhä evankeliumi. Aamen. En kertonutkaan teille, mistä jakeista tämä kohta on, eli sieltä Johanneksen evankeliumin 4. luvusta, ja tässä on sitten jakeet 39–42. Ja tämä evankeliumi on jatkoa viime sunnuntain evankeliumille, jossa Jeesus kohtasi samarialaisen naisen Syykkarin kaivolla. Jeesus ja nainen kävivät keskustelun, joka ei jättänyt naista kylmäksi. Ja tämä kohtaaminen vaikutti koko naisen elämään hyvin voimakkaasti. Tämä nainen oli hiljaisena keskipäivän aikana lähtenyt hakemaan vettä. Ja hän oli sitten kohtaamisen jälkeen jättänyt vesiruukkunsa kaivolle ja palasi kaupunkiin rientäen kertomaan ihmisille, tulkaa katsomaan, tuolla on mies, joka kertoi minulle kaiken, mitä olen tehnyt. Olisiko hän Messias? Näin teki nainen, joka halusi vältellä ihmisten kohtaamista, ja sen takia meni sinne kaivolle päivän ollessa kuumimmillaan, auringon porottaessa. Siellä ei silloin oikeastaan muita käynyt, ja tämä nainen aiemmin halusi peitellä omaa elämäänsä muilta, koska hän häpesi. Suuri muutos hänessä oli tapahtunut. Muutos, jonka monet kaupunkilaiset huomasivat ja monet Samarian kaupungin asukkaista uskoivat naisen todistavan. Hän kertoi minulle kaiken, mitä olen tehnyt. Eikö ollut aika ihmeellistä, että tämä nainen, joka halusi piilottaa itsensä, hän, joka oli hävennyt sitä, että hänellä oli monta miestä ja ehkä vähän vältellytkin näitä Jeesuksen kysymyksiä, kun Jeesus kysyi, että missä on miehesi, että tuo hänetkin tänne kaivolle, niin sitten hän oli vastannut siihen, että ei minulla ole miestä. Ja sitten Jeesus oli vähän jatkanut siihen, että no olet oikeassa, että ei sinulla ole miestä, että sinulla on ollut monta miestä ja niin edelleen. Eli Jeesus tunsi tämän naisen elämän läpikotaisin ja näin Jeesus ja nainen kävivät keskustelua, joka oli aivan mullistava tälle naiselle. Miten hän olikin muuttunut jotenkin niin paljon, että nyt hän halusikin kertoa kaikille kaupunkilaisille, että minä kohtasin miehen, joka tiesi kaiken, mitä olen tehnyt. Aika ihmeellistä. Jotain aivan valtavaa oli tapahtunut, nimittäin Jeesus ei ollut hyljeksinyt tätä naista. Hän ei ollut katsonut poispäin tai kääntynyt pois siltä kaivolta. Ja hän oli myöskin puhutellut tätä naista, mikä oli todella ennen kuulumatonta sen ajan Samariassa. Nimittäin ylipäätään juutalainen mies ei puhunut samarialaisille miehillekään, mutta saati sitten naisille, koska juutalaiset halveksuivat samarialaisia heidän mielestään. He olivat sekakansaa ja vääräuskoisia. Mutta Jeesus oli tosiaan pyytänyt tältä naiselta juotavaa ja jutellut hänen kanssaan. Ja nainen oli itsekin yllättynyt tästä kohtaamisesta Jeesuksen kanssa, että miten sinä puhuttelet minua, Herra. Ja näin kun tämä kohtaaminen oli sitten tapahtunut, niin Jeesus sanoi, että siitä lähteestä, mitä minä annan, tulee sinussa pulppuava lähde, joka kumpuaa ikuisen elämän vettä.
Ja tätä vettä hän halusi tarjota samarialaiselle naiselle ja sitä vettä hän tahtoo tarjota jokaiselle meille. Oman itsensä, sen armon, että me voimme luottaa ja uskoa häneen. Me saamme juuri tällaisina syntisinä, epätäydellisinä, etsivinä olla hänen luonaan. Hän ei hylkää ketään, hän ei karkoita pois luotaan, vaan hän kohtaa meidät. Hän tuntee meidän sydämemme ja sitten hän puhuttelee meitä. Ja tämä varmasti on myös kipeää puhuttelua, sillä silloin me voimme tunnistaa myös niitä syntejä ja pahoja asioita, joita meidän elämässämme on. Tämä on taivaallisen Isän rakkautta. Hän haluaa muistuttaa meitä siitä oikeasta tiestä, jota on hyvä kulkea, siitä armosta, joka me saamme sitten, kun me pyydämme syntejämme anteeksi ja voimme aloittaa taas alusta hänen kanssaan. Hän kulkee meidän kanssamme. No nyt tässä kohdassa etenkin, kun keskitymme siihen, että tämä nainen ryntäsi sitten tämän ihanan kohtaamisen jälkeen eteenpäin, niin me voimme huomata sen, että Jumala todellakin tarvitsee meitä ihmisiä sanansa viejiksi. 2000 vuoden aikana kristillinen kirkko on kasvanut maailmanlaajuiseksi nimenomaan siksi, että me olemme halunneet kertoa toinen toisillemme, kuinka ihmeellinen Jeesus on, että hän pelastaa ja vapauttaa, että hän todella on Jumalan poika, hän, jonka kanssa meillä on hyvä olla täällä ja sitten myöskin tulevassa elämässä, että me emme laita turvaamme vaan tämän elämän varaan, vaan meillä on turva taivaassa, taivaan kodissa, hänen luonaan siellä asuinsijossa, mitä on meitä varten valmistettu. Jumalalle kaikki ihmiset ovat tärkeitä. Hän käyttää jokaista sanansa välittämiseen. Virren tekijäkin muistuttaa virressä 580 ja säkeistössä 4. Vaan tehtäviisi valitset useinkin pienet alhaiset, niin että heissä näkyisi vain sinun suuri voimasi. Tämä on aika ihana ja armollinen sana meille jokaiselle. Eli sinä, joka mietit, että mikä on minun tehtäväni Jumalan palvelutyössä, niin niitähän riittää. Hän on juuri sinut kutsunut siihen taloon, missä sinä asut, siihen naapurustoon, missä sinä vaikutat, siihen sukuun, missä sinä olet. Sinä, joka luotat Jeesukseen, olet loistava ja kirkas valo, jonka tulee loistaa tuota valoa ympärillesi, siinä ympäristössä, jossa olet. Ja Jumala tahtoo siunata sen sinun tehtäväsi, mikä hän on sinun sydämellesi antanut. Se on erittäin tärkeä tehtävä. Sitten on myös tärkeää, että me tutkiskelemme Raamattua ja käymme tällä tavalla Jumalan palveluksessa kuulemassa sanaa ja myöskin sitten nauttimassa ehtoollista. Ja näin me olemme yhtä Kristuksessa. Hän voi vuodattaa meihin pyhän henkensä ja varustaa meitä taas uusiin tilanteisiin lähimmäistemme keskellä. Silleen saamme itse taivaan Jumalalta ravintoa, kun tutkiskelemme Raamattua ja myöskin yhdessä rukoilemme. Raamatun erityinen ilmoitus Jeesuksesta ja hänen sovitustyöstään on aarre kristitylle. Jumalan pyhä henki auttaa meitä silloin huomaamaan myös sen, että meillä on kiitollisuuden aiheita. Ehkä siellä, missä ennen näimme vain valituksen aiheita, niin me näemmekin ympärillämme semmoisia pieniä asioita, joita Jumala on tuonut meidän elämäämme ja on hyvä muistaa rukouksessa näitä asioita. Tietysti se, että me pyydämme häneltä, me saamme aina pyytää häneltä mitä vain, ja hän kuulee kaikki pyyntömme. Mutta myös se, että me kiitämme häntä hänen runsaista lahjoistaan, se on myös tärkeää ja se on Jumalalle iloksi. Ja hän tahtoo siunata heitä, jotka luottavat ja turvaavat häneen. Sitten löysin tuolta Matteuksen evankeliumista luvusta 7 myös tämän, tämä on ihan tämmöistä perustavaa asiaa nyt meidän elämämme turvaksi, niin siellä hän kertoo tämmöisen vertauksen, joka on monille meistä tuttu. Jokainen, joka kuulee nämä sanani ja tekee niiden mukaan, on kuin järkevä mies, joka rakensi talonsa kalliolle. Alkoi sataa, tulvavesi virtasi ja myrskytuuli pieksi taloa, mutta se ei sortunut,
sillä se oli rakennettu kallioperustalle. Jokainen, joka kuulee nämä sanani, mutta ei tee niiden mukaan, on kuin tyhmä mies, joka rakensi talonsa hiekalle. Alkoi sataa, tulvavesi virtasi ja myrskytuuli pieksi taloa ja se sortui maan tasalle saakka. Usko, se että me luotamme Jeesukseen ja hänen sovituksensa, on kallis arvoisinta, mitä me voimme omistaa. Ja silloin, kun me häneen uskomme, niin me perustamme elämämme kallioperustalle. Perustalle, joka ei milloinkaan horju ja joka saattaa meidät perille taivaan kotiin. Rohkaisen siis sinuakin tässä voimassa, Jeesuksen voimassa ja Pyhän Hengen voimassa, kertomaan kaikille Jeesuksesta ja mitä hän on sinun elämässäsi tehnyt ja miten hän on sinun elämääsi vaikuttanut. Ja myöskin rukoillen muistamaan sitä, että missä tilanteissa hän voisi itseänsä kirkastaa sinun elämässäsi. Ja näin saat siitä siunauksen ja kaikki lähelläsi saavat. Ja näitä siunauksia varmasti olet kokenutkin ympärilläsi, monenlaisia. Ensimmäinen Pietarin kirja antaa meille tähän rohkaisun. Ensimmäisestä Pietarin kirjeestä luvusta 3, jakeesta 15. Pyhittäkää Herra Kristus sydämessänne ja olkaa aina valmiit antamaan vastaus jokaiselle, joka kysyy, mihin teidän toivonne perustuu. Aamen.